Koulut ovat keskeisiä toimijoita yksinäisyyden ehkäisemisessä ja vähentämisessä. Keskustelemme tässä podcast-jaksossa muun muassa siitä, miten ykkös-kutosluokkalaisten kokema yksinäisyys ilmenee ja mitkä ovat yksinäisyyden ja ulkopuolisuuden kokemusten vaikutukset. Vieraana on Turun yliopiston kasvatuspsykologian professori, Suomen johtava yksinäisyystutkija ja opetusneuvos Niina Junttila. Minä olen Heidi Hannikainen ja kuuntelet Opetushallituksen podcastia. Terve Niina. Moikka. Hei, sä olet tutkinut yksinäisyyttä yli 20 vuotta ja olet myös kirjoittanut yksinäisyydestä tietokirjoja. Uusin kirjasi on nimeltään Yksinäisyyden monet kasvot. No, yksinäisyys voi siis ilmetä eri tavoin ja ihminen voi kokea muun muassa emotionaalista ja sosiaalista yksinäisyyttä. Kerro meille yksinäisyyden kirjosta. Yksinäisyyden kirjo on kyllä aika valtava. Että oikeastaan sitä sosiaalista yksinäisyyttä, niin se on yleensä sellainen niin kuin tunne, että ei ole porukkaa, ei ole verkostoa, ei ole jotain sellaista niin kuin ryhmää, kenen kanssa olla. Ja sitten taas emotionaalinen yksinäisyys on tosi satuttavaa. Se on tunnetta siitä, että kukaan ei oikein ymmärrä sua, ketä ei ole niin kuin samalla taajuudella tai sä et voi luottaa kehenkään toiseen ihmiseen. Mutta aika usein ne tietenkin kietoutuu yhteen tai sitten voi, jos yksinäisyys niin kuin pitkittyy, niin sitten tulee semmoista monimuotoista. Sitä voidaan piilotella ja se voi niin kuin näyttäytyä vaikka ihan aggressiivisuutena, jotenkin semmoisena niin kuin erilaisena pahan olon muotona ulospäin. Yksinäisyyttä on ehkä niin kuin yhtä monta kuin on yksinäistä ihmistä. Miten esimerkiksi tämmöinen ekstroverttius ja introverttius vaikuttaa yksinäisyyden kokemuksiin tai kokemiseen? Tuo on todella hyvä kysymys. Usein ehkä niin ajatellaan, että introvertti ihminen ei koe yksinäisyyttä, koska hän nauttii siitä yksin olemisesta. Ja niin hän varmasti nauttiikin, mutta silti voi kokea yksinäisyyttä. Eli se yksin oleminen on semmoinen niin kuin neutraali, konkreettinen olotila. Jos sitä nauttii, niin ei koe yksinäisyyttä, mutta ne voi myös olla, että sä olet introvertti sen takia, että sä oot tullut usein torjutuksi ja sä haluat jotenkin vetäytyä siihen eristäytyneisyyteen, yksin olemiseen. Ja se voi niin kuin syynä ollakin yhtäkkiä se, että sä oot ihan valtavan yksinäinen. Et mä ehkä ajattelisin, että ihmisiä ei pidä kategorisoida ihan suoraan. Me ollaan valtavan kompleksisia kokonaisuuksia ja jokainen kokee näitä asioita eri lailla. No kuinka moni ykkös-kutosluokkalaisista on lyhyt tai pitkäaikaisesti yksinäinen? Tällä hetkellä ihan liian moni. Oikeastaan semmoinen niin kuin yleensä ollut 10% pitkäaikaista yksinäisyyttä kokevia ja noin 20%, eli joka 5. lapsi jossain kohtaa elämäänsä. Mutta nyt koronapandemian aikana nämä luvut on muuttanut ehkä monenkin kertaan muotoaan ja riippuu vähän miten asiaa kysytään. Mutta kyllä semmoinen niin kuin lähemmäs 20% kokee toistuvaa yksinäisyyttä, mikä vaikuttaa siihen omaan hyvinvointiin ja jaksamiseen. Kyllä. Jos me ajatellaan oppimisympäristöä, niin mitkä ovat siellä esim. Opettajalle sellaisia signaaleja, että oppilas kärsii yksinäisyydestä? Ja onko tyttöjen ja poikien välillä eroja? On. Tyttöjen ja poikien välillä on eroja. Toisaalta ehkä niin kuin äsken puhuttiin introvertti ja ekstrovertti, niin heidänkin välillä on eroa. Mutta aika usein opettajat näkee oppilaan yksinäisyyden siinä. Ehkä semmoinen niin kuin stereotyyppisesti nähdään, että oppilas vetäytyy, hän jää yksin. Hän ehkä niin kuin kieltäytyy tulemasta enää kouluunkaan lainkaan tai seisoo välitunnit aina yksin. Jotkut lukkiutuu välitunneksi vessaan tai johonkin, ettei halua olla niin kuin jotenkin muiden näkyvilläkään. Semmoista itkuisuutta, ahdistusta, vetäytyvyyttä on niin kuin monella yksinäisellä. Mutta siellä on se toinen puoli, mitä voi olla vaikeampaakaan ehkä niin kuin tiedostaa, että se on yksinäisyyttä. Eli semmoinen ulospäin oireilu, sitä, että se oma paha olo puretaan ulospäin. Se voi olla sitä niin kuin jopa muiden kiusaamista tai häirintää, jotenkin niin kuin itsensä pelleksi tekemistä siinä, että saa huomiota tavalla tai toisella. Että jos kokee, että kukaan ei näe mua ja kukaan ei jotenkin niin kuin välitä musta, niin sitä huomiota lähdetään hakemaan erilaisin keinoin. Ne näyttäytyy niin kuin sekä sisällepäin vetäytymisenä, että sitten semmoisen niin kuin ulospäin piikit pystykkäänä oireiluna. Millä tavalla lasten yksinäisyyden kokemuksiin vaikuttaa some tai se, että lapsi käyttää paljon älypuhelinta?
Se riippuu siitä, että miten sitä käytetään ja mikä oikeastaan se lapsen tilanne on lähtökohtaisesti. Että jos vaikka asuu jossain niin kuin ehkä pienemmällä paikkakunnalla, ei ole niitä mahdollisuuksia harrastuksiin tai kontakteihin muuten ja sitten pitää yhteyttä ystäviä ja kavereihin ja keskustelee siellä somessa asiallisesti, niin se on oikein niin kuin hyvä asia. Siitä on paljon hyötyä, että saadaan ylläpidetty kontakteja. Mutta sitten taas, jos siihen jää kiinni, jos jotenkin niin kuin unohtaa sen reaalimaailman tai jos keskustelee somessa aina ihmisten kanssa, joita ei tunne, jotka on täysin vieraita tai niin kuin joka kerta eri kohtaamisia, niin silloin siitä puuttuu semmoinen niin kuin tietynlainen jotenkin sosiaalisuus, semmoinen luottamuksellisen suhteen rakentaminen ja semmoiset ystävyyden osa-alueet ja silloin se on kyllä heikentää myös ihan sitä kielellistä kehitystä lapsilla. Millainen yhteys tai suhde yksinäisyydellä on siihen, että lapsi joutuu kiusatuksi tai rupeaa itse kiusaamaan? Sekin on monensuuntainen yhteys. Itse asiassa erityisesti ehkä niin kuin sosiaalisesti yksinäisillä lapsilla, eli sellaisilla, jotka jää sinne verkostojen ulkopuolelle, niin heillä on todettu, että he tulee muita useammin myös itse kiusatuksi. Eli jotenkin se, että sä oot siitä laumasta ulkopuolella, niin se niin kuin altistaa sut sille, että sä oot se, jota työnnetään tai aletaan niin kuin kiusaamaan yhä enemmän, syrjimään enemmän. Mutta toisaalta se voi tehdä sen, että sä niin kun lähdet kiusaamaan muita. Sun on pakko saada se huomio. Ja osa lapsista mielestä on niin kun paljon mukavampi olla se, jota pelätään, kuin se, joka pelkää muita. Ja silloin voidaan kääntää jotenkin semmoinen niin kun tunne omasta ulkopuolisuudesta siihen, että sä yrität jotenkin saada suosiota niillä negatiivisilla keinoilla. Miten yksinäisyyden ja ulkopuolisuuden kokemukset vaikuttavat lapseen ja hänen elämäänsä, että jos mietitään tällaisia heti näkyviä ja sitten myöhemmin näkyviä vaikutuksia? No, yksinäisyyden ja myös niin kuin ostrakismin eli ulossulkemisen semmoinen niin kuin välitön vaikutus näkyy meidän aivoissa. Otsaohimolohkon takana semmoinen DAG-niminen alue reagoi siihen. Se tuntuu niin kuin sosiaalisena kipuna se, että meidät suljetaan ulkopuolelle tai koetaan sitä, että ei kuuluta mukaan joukkoon. Eli se välitön on semmoinen niin kuin sosiaalinen kipu, joka laittaa toimimaan. Ja sitten riippuen siitä, että toimiiko ne omat keinot, päästäänkö mukaan, saadaanko jotenkin niin kuin sillä aktivaatiolla parannettua sitä sosiaalista tilannetta. Jos päästään tilanteesta pois, niin tavallaan silloin se hetkellinen kipu voi mennä ohi, mutta aika usein ajaudutaan tilanteeseen, joka niin kuin alkaa enemmän edistää ja ylläpitää ja vahvistaa niitä ongelmia. Eli niin kuin jotenkin vähitellen siirrytään sinne tilanteeseen, missä asioista tulee paljon vaikeampia ja isompia. Mihin kaikkeen alle 12-vuotiaiden yksinäisyydellä on tutkimusten mukaan yhteys? Monen asian. Ehkä ihan siellä niin kuin pienemmillä lapsilla se näkyy siinä sosiaalisen taitojen, vuorovaikutustaitojen, empatiakyvyn, impulsiivisuuden niin kuin ongelmissa. Sitten mennään eteenpäin, niin sitä on itsetuntoa ja oppimisvaikeuksia, erilaisia jotenkin niin kuin luottamusta siihen, että pystyy ja uskaltaa tehdä uusia asioita. Sitten alkaa tulla sitä somaattista oireilua, pääsärkyä, vatsakipua, hermostuneisuutta, nukahtamisvaikeuksia. Ihan jo niin kuin pienet alakouluikäisetkin lapset käyttää enemmän lääkkeitä näiden oireiden hoitamiseen kuin, niin kuin lapset, jotka ei koe yksinäisyyttä. Eli se alkaa jotenkin niin kuin sitä mukaan, kun ikä karttuu ja usein se yksinäisyys pitkittyy, niin sieltä tulee aina vaan vaikeampia ongelmia mukana. Sä olet kertonut, että esimerkiksi 8-vuotiaan pojan yksinäisyys näkyy armeijan kutsunnoissa. Miten se näkyy siellä? Joo, mä tein analyysejä sillä syntymäkohorttiaineisto 1981 syntyneillä lapsilla. Poikien aineistolla, koska se päätemuuttui, oli se armeijan kutsuntakysely. Ja siinä näkyi niin, että pojat, jotka 8-vuotiaana kertoi olevansa yksinäisiä, he koki, että heistä ei välitetä ja heillä ei ole omaa ystävää. He ovat siis niin kuin yksinäisiä. Niin heillä oli 10 vuoden kuluttua. He oli edelleen porukan yksinäisimpiä. Heillä oli sen lisäksi enemmän internalisoivaa oireilua. Eli semmoista niin kuin ahdistuneisuutta, masentuneisuutta, vetäytyvyyttä ja myös sitä aggressiivista antisosiaalisuutta. Myös itsetuhoisia ajatuksia ja oireita. Eli jotenkin niin kuin hyvinkin vaikeita psyykkisiä ongelmia. Heistä ehkä niin kuin monesta tuntuu, että se on ihan sama, onko he olemassa vai ei. Mainitsit tuossa ostrakismin, niin kerro siitä vähän enemmän ja sen ehkäisemisestä. Ostrakismi on todella jännä ilmiö. Se on varmasti kaikille tuttu.
Se on meidän ihan kaikkien aikojen niin kuin tehokkain rangaistusmenetelmä. Eli sen takia meillä on vankilat ja eristyssellit ja tuhmat lapset laitettu nurkkaan tai jotain muuta. Eli ostrakismi on sitä, että ihminen joko tahallisesti tai tahattomasti eristetään muista. Se on sosiaalista väkivaltaa. Se on sitä, että parisuhteessa voidaan pitää vaikka mykkäkoulua, jos toinen käyttäytyy omasta mielestä huonosti. Eli tahallista ostrakismia on se, että niin kuin halutaan sulkea joku ulkopuolisuuteen, jätetään niin kuin näkemättä tai kuulematta tai kohtaamatta. Käyttäydytään niin kuin sua ei olisi olemassakaan ihmisenä. Ja se satuttaa tosi paljon, siis todella paljon. Se vaikutukset on usein ehkä niin kuin jopa voimakkaampia kuin semmoisen fyysisen kivun, pitkäkestoisen kivun. Mutta ostrakismi voi olla myös tahatonta. Se on ehkä monesti meidän kulttuurissa jotenkin ajatellaan, että jokainen huolehtii omista asioistaan tai älä tuijota muita tai älä niin kuin katso ihmisiä liian pitkään tai jotain muuta. Ja se on kuitenkin sitä, se on se sama meidän aivoissa semmoinen niin kuin tunne siitä sosiaalisesta kivusta, että nyt mut suljetaan ulkopuolelle. Eli se viestii niin kuin vaaraa. Sä jäät ulos siitä turvallisesta laumasta. Kyllä. Miten yksinäisyys vaikuttaa ihmisen tulkintaan sosiaalisista tilanteista? Pitkään jatkuessaanhan yksinäisyys voi muuttaa ihmisen suhtautumista muihin. Eli puhutaan kehämallista. Kyllä, sitten tulee nimenomaan se kehämalli ja se on oikeastaan se, mikä vie se yksinäisyyden sinne niin kuin normaalista elimistön fysiologisesta reaktiosta sit ongelmaksi. Eli itse alkaa jotenkin niin kuin käyttäytyä ehkä toisella tavalla ja tulkita omia ja muiden käyttäytymistä ja tunteita ja jotenkin niin kuin muiden olemista eri lailla, kun silloin taas sit vastaavasti ne muut reagoi sun toimintaan toisella tavalla. Eli yksinäiset oikeastaan se ikävin asia on se, että alkaa pitää itseään jotenkin niin kuin täysin toivottomana ja merkityksettömänä. Käyttää semmoisia niin sanottuja negatiivisia attribuutiomalleja. Eli ei ajattele, että mä oon tänään sen takia yksinäinen, että paras kaveri on pois koulusta. Vaan ajattelee, että mä oon aina yksinäinen ja tilanne ei tule muuttumaan, koska mä oon tyhmä ja huono tai jotain muuta. Että siihen asiaan ei pysty yhtään mitenkään vaikuttamaan. Ja silloin kun sitten tulee semmoinen ajatus, että se on jotenkin toivotonta, sitten on mahdoton edes niin kuin yrittää päästä eroon, niin silloin se olotila jää päälle ja silloin se alkaa niin kuin vaikuttaa kaikkien sun tunteisiin ja käyttäytymiseen ja ajatuksiin ja vie aina sinne niin kuin jotenkin syvemmälle siihen yksinäisyyden kehään. Niin, ulkopuolisuudella ja vetäytymisellä voidaan välttää tilanteita, että miten tämä vaikuttaa, että jos sitä ei tosiaan sit itse tunnista tai siinä ei auteta? Se voi olla tosiaan että lapsi rakentaa niin kuin ympärilleen semmoisen suojakuoren. Että hän kokee, että hän tulee torjutuksi tai hän jotenkin tulkitsee muiden katseet tai eleet tai ilmet jotenkin niin, että muut haluaa satuttaa häntä. Hänellä on ehkä niin ikäviä kokemuksia, vaikka sieltä ihan varhaislapsuudesta kotona, että jotenkin on jäänyt huomiotta. Niin voi tulkita muiden toiminnan niin kuin jotenkin myös väärin ja sen takia suojautua se oman suojakilven taakse. Ja sehän tavallaan ihan samalla tavalla kuin vaikka, jos meillä on kylmää, niin me koetaan sitä vilua ja me otetaan semmoinen joku lämmin filtti, joka suojaa siltä kylmältä. Niin samalla tavalla semmoinen niin kuin suojakuori, on se sitten piikit pystyssä tai on se itsensä näkymättömäksi tekeminen, niin suojaa niiltä ikäviltä asioita. Mutta se ongelma on, että sieltä ei pääse sitten läpi enää mitään hyvää. Eli silloin aletaan vähitellen niin kuin lokeroitumaan ja eristäytymään niistä muista ihmisistä. Niin ja tämmöinen sitten saattaa aiheuttaa sitä, että lapsi jää sinne kotiin. Lapsi voi jäädä kotiin tai sitten hän voi jäädä välitunnilla aina jonkun saman kiven tai puun taakse tai aina keskittyä siihen kännykkään tavallaan niin kuin viestimällä muille, että hei älkää tulkokkaan, ei mua kiinnostakaan enää yhtään ketään tai mikään. Mitkä ovat sitten yksinäisyyden ja ulkopuolisuuden kokemusten ehkäisyn ja vähentämisen tehokkaimmat keinot lasten kohdalla? Tehokkaimmat keinot riippuu oikeastaan siitä, että missä kohtaa yksinäisyyttä ollaan. Jos on vasta niin kuin kyse siitä, että sosiaaliset taidot on heikkoja tai ei ole niitä harrastuksia tai tiloja tai tilanteita, niin silloin semmoiset niin kuin taitojen harjoittelu on niin kuin tosi tehokasta. Vuorovaikutustaidot ihan varhaislapsuudessa tai sitten ne mahdollisuudet sosiaalisiin kontakteihin muiden kanssa. Mutta sitten taas, jos me ollaan siinä kehässä niin pitkällä, että alkaa niinku tulkita muiden toiminnan niin jotenkin virheellisesti, niin silloin me tarvitaan semmoista sosioekologisia interventioita. Eli sitä, että miten ei pelkästään se yksinäinen lapsen, miten hänen pitää oppia uusia taitoja tai muuttua, vaan että miten koko porukan pitää toimia toisin, jotta ei työnnetä yhtä ulkopuolisuuteen.
Mutta jos ollaan taas siellä todella syvällä oikeastaan siinä, että omat ajatukset ylläpitää sitä, että susta ei ole yhtään mihinkään ja lapsella saattaa olla jo masennusta, ahdistusta, itsetuhoisia ajatuksia tai jopa niin kuin riskiä radikalisoitumiseen, niin silloin me tarvitaan semmoista niin kuin kohdennettua, yksilökohtaista, jotain vaikka niin kuin psyko- tai kognitiivisen terapian pohjautuvaa menetelmää. Mitä sanoisit, mikä on tärkeintä, mitä opettaja voi tehdä tai mitä hänen tulisi tehdä siellä kouluarjessa vähentääkseen yksinäisen lapsen taakkaa? Tärkeintä on jotenkin niin kuin nähdä, kuulla, kohdata se lapsi. Muistaa vaikka joka päivä miettiä, että näinkö mä joka ikisen lapsen mun luokallani, että kysyinkö mä vaikka häneltä jotain. Se on semmoinen, mikä nousee lapsilta itseltään, semmoinen niin kuin, mitä me aikuiset ehkä usein vähätellään. Me ajatellaan, että semmoiset pienet asiat ei ole merkityksellisiä, mutta lapsille ne pienimmät asiat, silloin jos sä oot yksinäinen ja koet, että sua ei nähdä, niin se, että opettaja hymyilee tai opettaja koskettaa olkapäähän tai kysyy, että hei mitä kuuluu, tai vaikka vaan niin kuin nyökkää joskus käytävällä, niin lapset kertoo, että se oli ihan mahtavaa, että sitä jos he sais jotain toivoa, niin enemmän muut nähtäisiin ja huomattaisiin. Mä jotenkin niin kuin tulisin nähdyksi omana itsenäni, en pelkästään jotenkin niin kuin matikan oppijana tai lukijana. Mikä taas on tärkeintä, mitä huoltaja voi tehdä auttaakseen yksinäistä lastaan? Mä sanoisin, että aika. Semmoinen niin kuin yhdessä oleminen, yhteiset keskustelut. Vaikka se kuulostaa vanha-aikaiselta, niin yhdessä ruokapöydän ääressä istuminen ja jutteleminen sen sijaan, että jokainen syö sen oman ruudun ääressä jossain omassa huoneessa. Jotenkin sen osoittaminen, että sä olet mulle tärkeä ja mä haluan sulle parasta ja mulla on sulle aikaa ja me voidaan tehdä niin kuin asioita yhdessä. Lapsi haluaa kokea, että hän on niin kuin merkityksellinen ja tärkeä ja hän on niin kiinnostava, että vanhempi haluaa jotenkin niin kuin oppia kuulla hänestä lisää. No joskushan me kuullaan puhuttavan auttamisen vaikeudesta. Miksi auttaminen koetaan vaikeaksi? Auttaminen on usein vaikeaa sen takia, että esimerkiksi yksi hyvin kokenut lastenlääkäri just kertoi mulle jotenkin niin kuin kommentoi sitä, että hänestä tuntuu tosi vaikealta kysyä lapselta yksinäisyydestä, vaikka hän niin kuin selkeästi näkee, että se voi olla syynä. Koska jos lapsi kertoo, että hänestä tuntuu niin yksinäiseltä, että kukaan ei näe häntä, että se on ihan sama, onko hän olemassa, niin lääkärillä ei ole antaa mitään niin kuin selkeää reseptiä tai lääkettä, että hei, ota tämä, niin se tehoaa. Että usein ne niin kuin lasten kokemukset, se tunne siitä, kuinka kauhealta se tuntuu, niin se tuntuu meistä aikuisista pahalta. Me ei välttämättä haluta kuulla sitä. Pahimmillaan me vähätellään sitä ja sanotaan, että hei sä nyt kuvittelet vaan. Että ehkä se auttaminen on vaikeaa sen takia, että me mietitään, että se pitäisi olla jotenkin niin kuin kauhean hienoja menetelmiä tai jotain muuta. Lapsia ei satuta se, että heiltä kysytään, että onko se yksinäinen, vaikka vanhempi tai opettaja tai kuka tahansa aikuinen ei osaisi heti kertoa keinoa siihen. Mutta lapsia satuttaa se, että kuka ei kysy. Heillä tulee sellainen olo, että ketä ei kiinnosta ja kuka ei välitä. Eli ihan samalla tavalla kuin vaikka niin kuin itsetuhoisuuden suhteen. Joskus ajateltiin, että itsetuhoisista ajatuksista ei saa kysyä ääneen, koska se voi lisätä itsetuhoista toimintaa. Mutta se on tieteellisten tutkimusten perusteella ihan täysin niin kuin väärä oletus. Se nimenomaan vähentää sitä. Eli ikävistä asioista pitää voida puhua. Se on se, mitä jotenkin niin kuin asiat, joista ei puhuta, niin niitä ei pystytä muuttamaan. Mitä haluaisit sanoa opettajille ja muille kasvatuksen ja koulutuksen ammattilaisille, jotka pohtivat omien keinojensa riittävyyttä yksinäisen lapsen tai nuoren auttamisessa? Mä ehkä haluaisin muistuttaa siitä, että jotenkin niin kuin se, mitä tehdään, se voi tuntua tosi vähäpätöiseltä, ne pienet asiat, miten sä kohtaat lapsia ja nuoria siellä. Mutta se on ihan älyttömän tärkeää. Se on tosi monessa haastattelussa nousee esille. No esimerkiksi yksi poika kertoi siitä, että miten hänen niin kuin koko tilanteensa oikeastaan muutti. Hän oli lastensuojelussa ja ajautunut tosi huonoon tilanteeseen, mutta muutti se, että opettaja sanoi hänelle, että mä haluan, että sä tuut takaisin kouluun. Ei sanonut, että sun tarvii tulla tai sulla on oppivelvollisuus, vaan opettaja sanoi, että hän itse haluaa, että sä tulet, koska hän jotenkin niin kuin välitti siitä pienestä pojasta niin paljon. Ja sitten niin kuin isona aikuisena tämä poika muistaa sen tilanteen ja hän halusi sen takia lähteä niin kuin myös tämmöiseen niin kuin kasvattajan uralle. Kyllä. Hei, kiitos Niina tästä keskustelusta. Kiitos Heidi.
Tämä podcast-jakso kuuluu Opetushallituksen kiusaamisen, häirinnän, syrjinnän ja väkivallan ehkäisyyn keskittyvän verkkosivuston materiaaleihin. Tunnistat kaikki sivuston materiaalit Ei kaikelle väkivallalle -logosta. Katso lisätiedot osoitteessa www.oph.fi.